No, mulla itsellä alkoi toi kaljuuntuminen tuossa 22-23-vuotiaana, eli noin 3 vuotta sitten. Ja mä olin miettinyt, mikä näihin olisi niinku ratkaisu näihin mun hiuksiin, eli mä alkoi itseä harmittaa se, että kun mä kävelin tosi paljon niinku hattu päässä, ja mä selkeästi alitaisesti häpeilin sitä, että mä kaljuunnun. Ja mä pidinkin sitten ihan kaljua hiustyyliä, mutta jos mulla olisi valinta, niin mä haluaisin pitää aina hiukset. No, monet varmaan luulee, että lisäke on semmonen, mikä on tullut elokuvista ja näistä tutuksi, eli se on semmonen lakki vaan, mikä lentää esimerkiksi tuulen mukana, ja se oli mun oma myös pelkokin, että miten se sopeutuu mun niin kuin elämätyyliin, mikä on aktiivinen. Ja nyt kun tää on ollut mulla tässä hetken aikaa, niin mä oon huomannut, kuinka helppoa sen kaava. Eli hiusten laittaminen on ihan kuin laittaa omia hiuksia, ja sitten pystyy harrastamaan ihan normaalisti liikuntaa ja käydä vaikka saunomassa, hikoilla ihan normaalisti. Investointina, niin totta kai ei tämä nyt mitään ihan halpaa lystiä ole, että tuossa lähemmäs 1 000 euron paikkeilla tässä mun lisäkkeessä pyörittiin hinnan suhteen. Työssä näkee oikeastaan niin koko elämän kirjon, että ei ole oikeastaan semmoista niin kuin tyypillistä asiakasta. Mut tyypillistä on sitten meidän asiakkaille semmoinen, että kun niitä hiusongelmia on ollut, niin niiden ratkaisu on saatettu miettiä vuosia tai ehkä jopa vuosikymmeniä, että se hiukset tai niiden puuttuminen tai väheneminen on aika henkilökohtainen ongelma, että silloin se saattaa niin kuin joskus vähän niin kuin pitkittyä turhaan sen ratkaisun etsiminen. Mehän nähdään yleensä sitten ne epäonnistuneet, että jos se lisäke on vanha ja eri värinen kuin omat hiukset, niin silloin se tietysti niin kuin erottuu, että välttämättä ammattilainenkaan ei aina huomaa sitä, että jos se on hiuslisäke tai joku lisähius. Että kyllä. Mulle yksi asiakas kerran sanoi, että kun oli ajatus alun perin, että sitä lisäkettä ehkä käyttäisi aina silloin tällöin, no kun se lopputulos oli niin miellyttävä ja mukava, niin sitten asiakas tuumasi, että no eihän tästä nyt enää paluuta voi olla siihen vanhaan. No, tosi tyytyväinen, että olihan se itselle, kun tässä on nyt muutama vuosi menty kaljuna, niin olihan se pikku positiivinen shokki siinä, kun saatiin tämä lopputulos sitten tehtyä, ja ollut erittäin tyytyväinen, että kyllä mä oon huomannut itsessäni, että se on kohottanut mun niin kuin itsetuntoa ja varmuutta, ja tuntuu, että semmoista elämäniloakin on tullut.